Jos et saa makroja käyttöön, voi olla, että joudut käymään lisäämässä kansiosi luotettavien kansioiden joukkoon, johon olet tallentanut laskutusohjelman. Näytän, mistä se tehdään. Tämän jälkeen sulje Excel-ohjelma ja käynnistä se uudestaan, niin pääset käyttämään laskutusohjelmaa. Sen käynnistys on helppoa, paina vain käynnistä laskutusohjelma-nappia. Ensimmäiselle välilehdelle tallennat omat tietosi. Huomioi, että tilinumero on pakollinen tieto, jotta laskun viivakoodi muodostuu oikein. Voit halutessasi lisätä laskulle oman logosi klikkaamalla tuo logopainiketta. Toiselle välilehdelle syötetään asiakkaasi tiedot. Tallenna muutokset painamalla tallenna-painiketta. Voit vaihtaa asiakasta painamalla seuraava ja edellinen painikkeita. Jos olet tallentanut useiden asiakkaiden tietoja, voit hakea asiakasta hänen yrityksensä nimellä. Paina hae-painiketta, jonka jälkeen voit valita asiakkaasi klikkaamalla tätä listasta. Kolmannella välilehdellä lisäät laskullesi laskutettavat rivit ja oman viiteviestin sekä määrität maksuehdot. Syötä tuotteesi tai palvelusi kuvaus, hinta ilman arvonlisäveroa, arvonlisäveron verokanta ja määrä sekä lopuksi valitse lisää laskulle valinta, jolloin tuote tulostuu laskulle. Voit esikatsella laskuasi ennen sen tallentamista painamalla esikatsele-painiketta. Tässä näkymässä voit esikatsella laskuasi ja varmistaa, että laskulla on kaikki haluamasi tiedot. Laskulta puuttui yksi rivi, käyn lisäämässä lisää laskulle valinnan ja esikatselen laskua uudestaan. Hyvältä näyttää. Nyt voit joko tulostaa laskusi tai tallentaa sen PDF-muodossa. Tallenna laskusi haluamaasi kansioon. Käydään katsomassa. Laskulle tulostuu automaattisesti laskunumero, eräpäivä, maksuviitteet ja pankkiviivakoodi. Sinun ei tarvitse kuin lähettää lasku asiakkaallesi.